Eli tosissaan Timo Vinnari-Åströmiltä, että annettiin tuonne kevyt aihe puhua, kun LED-valaistuksen ympäristönäkökulmat. Kameran toiselle puolelle kanssa tervetuloa. Ja kamera aina lisää sitten 20 kiloa, että se on harha, mikä siellä näkyy. Eli tosissaan LED-valaistuksen ympäristönäkökulmat. Me voidaan lähestyä tätä asiaa monesta eri kulmasta. Me voidaan katsoa sitä globaalisti, mitä se vaikuttaa kokonaisuutena esimerkiksi siihen, että miten joku pieni kylä Afrikassa voi käyttää aurinkopaneeleja hyödykseen siitä, että tehdäkseen elämästään parempaa ja siihen LED suo jonkinlaisia ratkaisuja. Tai sitten me voidaan katsoa sitä, sanotaan hiukan lähempänä tätä todellisuutta, missä me täällä ollaan. Eli ensinnäkin se, että minkälaisia tuotteita me voidaan käyttää, mitä me niistä hyödytään. Sekä sitten, mitä se esimerkiksi Suomen tasolla merkitsee se, että valaistuksessa tapahtuneet muutokset, jotka on huomattavasti paljon pidemmältä ajalta kuin pelkästään LEDin kanssa. Mutta niistä tulee kaikista semmoinen pieni otos tässä. Eli me ei kovin syvälle 20 minuutissa päästä, mutta sukelletaan ainakin vähän matkaa. Eli tällä hetkellä LED-tuotteita on saatavissa hyvin monelta eri valmistajalta, hyvin erilaisia, mutta pääsääntöisesti sillä tavalla, että ne mihin normaalisti törmätään on nämä LED-retrofit-lamput. Eli sieltä löytyy käytännössä koko kattava valikoima siihen, että mitä on normaali valonlähteitä missä tahansa tilassa käytössä. Sen lisäksi se, että mikä on nyt se oikea suunta, mihin tuotteet kehittyy, on se, että LEDistä tehdään valaisimia. Eli me ei enää niin kuin tehdä sillä tavalla, että pyritään korvaamaan jotakin vanhaa sillä, että meillä on nyt väännetty väkisin johonkin kummalliseen tankoon joku, joka laitetaan johonkin paikkaan ja se periaatteessa vastaa jotakin, mikä on se vanha lähtökohta siihen. Vaan tehdään oikeasti sovelluksia, jotka hyödyttää käyttäjää siellä, missä sen pitää tapahtua, eli nimenomaan siellä käyttökohteessa. Oikealla tavalla mitoitettuna, oikealla tavalla laskettuna, oikealla tavalla suunniteltuna, eli juuri sillä tavalla, kun se valaistuksen pitää toimia siellä käyttökohteessa. Sitten on se, mikä LED tuo mukanaan, on tämä uudenlaisten applikaatioiden mahdollisuus. Eli yksi on esimerkiksi vaikka nämä moduulit. Eli meillä tällä hetkellä on mahdollisuus tehdä hyvin paljon epäsuoraa valaistusta toteuttaen taipuisilla moduuleilla, jotka luo niin kuin sanotaan, hyvin erilaisia valaistusmahdollisuuksia siihen, mitä tällä hetkellä on ollut. Me voidaan käyttää jotain RGB-versioita, eli me saadaan sinne värit mukaan. Mä en tiedä, kuinka moni on nähnyt siitä, kun joissakin tuolla sillanpielissä heiluu sellaisia valoja, että ne jatkuvasti vaihtaa väriä. Siitä, kun ajaa 120 ohi, niin se meni jo siinä. Mutta joka tapauksessa voidaan tehdä sellaisia erilaisia, sanotaan, näyttäviä ratkaisuja. Ja se, mikä on niin kuin hassua siinä, että vaikka applikaatioiden määrä kasvaa, niin joka tapauksessa se, mitä LEDit on mukanaan tuonut tullessaan, eli sen yhden tärkeän ympäristönäkökulman energian kulutuksen, niin se kuitenkin jatkuvasti pienenee. Ja sitten se, mikä on tärkeässä osuudessa, se oli tuolla laitettu niin kuin oikeaan kokoon, ja sitten se suurennettiin tuossa yllätys hienoa PPT-tekniikkaa, niin itse nämä komponentit, eli näiden, niin kuin sanotaan, teknologia, se on kohtalaisen vaikeaa ja monimutkaista valmistaa, vaaditaan erilaisia puhdastiloja ja tuotanto on prosessiltaan täysin erilainen kuin vanhojen valonlähteiden. Mutta se lopputulos, mikä saadaan, niin esimerkiksi näitä komponentteja valaistuksen lisäksi, kuinka monella on LED-TV-koto? Se on ihan sama asia. Nimenomaan näitä. Ja esimerkiksi tässä oli semmoinen tilanne, että 2010-2012, niin noin miljardi tällaista palikkaa oli puutosta siitä, mitä oli tarve. Ja syy oli se, että oli näitä, jotka halusi itselleen LED-TV. Eli määrät on kasvanut huikeasti. Viime tilikaudella pääosan LED-markkinoilla olevien yhtiöiden liikevaihdosta noin 40% muodostui LED-tuotteista. Antaako joku mulle merkin, kun kuluu 5 minuuttia 10 ja 15? Mutta tällaisilla tuot minuuttia aikaa, että puolessa laideista näyttämättä. Eli jos katsotaan sitä, että millä tavalla tämä on kehittynyt, niin 72 vuodessa päästiin eteenpäin hehkulampusta siihen, että saatiin energiansäästölamput aikaiseksi. Ja nämä sai aikaiseksi sen, että esimerkiksi Suomessa, me nähdytetään kohta, katsotaan yhtä tilastoa, niin itse asiassa energian kulutus on pudonnut pääosin energiansäästölampujen ja muiden energiaa säästävien valoratkaisuiden takia. LED ei ole vielä silloin ollut edes mukana siinä. Sitten kun on
niin kuin, miten paljon tuo sykli kiihtyy siinä, että seuraava vaihe on se, että kun on siirretty tästä niin sanotusta vihreästä tekniikasta, joka liittyy pienoisloistelampuihin, energiasäästävien lamppujen loistelampuihin, niin siirrytään tähän niin sanottuun älykkääseen LED-tekniikkaan, niin sykli jatkuvasti nopeutuu. Ja tällä hetkellä tilanne on se, että uusien tuotteiden kierto on noin 6-12 kuukautta. Eli tätä vauhtia uudistuu tuotelinja. Ja se pääosin liittyy siihen, että se chippi itsessään, kun se kehittyy, niin sitä kautta me päästään uudistamaan niitä tuotteita, mitä markkinoille tulee. No tässä joku sanoo sitten heti, no mitäs järkeä tässä on, että puolen vuoden välein pitää ostaa uusi valaisin. Meille käy, me ei haittaa, se ei meitä haittaa ollenkaan. Mutta siis todellisuus on se, että esimerkiksi puhutaan chip-on-board-levystä. Meillä on viime vuonna ollut 42 lediä siinä chip-on-board-levyssä. Tänä vuonna niitä on 36 ja esimerkiksi 6 vuoden päästä voi olla, että niitä on enää 4. Mutta ne sopii siihen samaan käyttöön, mihin se alun perin on suunniteltu. Eli jos on valaisin, jossa käytetään vaikka chip-on-board-levyjä, niin tulevaisuudessa on edelleen käyttökelpoinen rakenne, mutta vain se levy, jota siinä käytetään, on rakenteltaan erilainen ja kuluttaa paljon paljon vähemmän energiaa. Se, mitä on odotettavissa juuri tähän liittyen, puhutaan näistä, että mihin ollaan menossa. Se, mistä on lähdetty liikkeelle joskus aikanaan jostakin tällaista merkkivaloledistä, niin siitä tällä hetkellä on päästy siihen, että parhaimmillaan pystytään tehollisesti tuottamaan 240 lumenta per watti ulos LED-chipistä. Tosin se ei ole semmoinen tuote, joka voidaan tuotteistaa kentälle, vaan siitä tehdyt ratkaisut on sellaisia, että meillä on noin 100-140 lumeniin per watti se teho, jota voidaan käyttää. Eli LED on ohittanut kaikki muut valonlähteet, niin kuin sanotaan valaistusteknisesti arvioituna siitä, että mikä on lumen per wattiarvo, eli valotehokkuudessa. Ja tämä tuo sitten sen asian, niin kuin mikä on se tärkein. Eli nyt ei ole enää mitään sellaista, mitä ei voida korvata. LEDia voidaan käyttää kaikessa suunnittelussa, ja sitä kautta me saadaan mukaan kaikki ne LEDin ympäristöhyödyt. 1. Energiansäästö, joka kasvaa jatkuvasti. 2. Ohjattavuus, mikä on huomattavan tärkeä. Eli ajatellaan vaikka sillä tavalla näin, että tämän päivän tekniikalla on jo mahdollisuus tehdä sellainen tievalaistus. Että kun te ajatte autolla siinä, niin 5 valaisinta eteenpäin palaa, 2 valaisinta takana palaa, ja sen mukaan kun auto liikkuu, niin ne syttyy ja sammuu. Eli jos joku tarkastelee sitä kansainvälistä avaruusasemalta, niin siellä menee se yksi kappale, että saabeja ja valot näyttää, että tuonne se kulkee. Mutta sitä muistaakseni ei ole vielä käytössä, että kokeiluja on jotakin tehty, mutta ei varsinaisesti käytössä ole missään. Mutta juuri tämä LEDin nopea kehitys mahdollistaa sen, että näiden applikaatioiden määrä lisääntyy ja sitä kautta sanotaan, että se tehokkuus paranee kaiken aikaa. Eli tässä on oikeastaan se tärkein ympäristöasia, mihin painotetaan aina LEDistä puhuten, energian säästö. Eli jos tarkastellaan sitä, että meillä on 6-wattinen LED-lamppu, joka vastaa vanhaa 40-wattista LED-lamppua, ja siinä välissä on tämä vihreä tekniikka, josta puhuttiin energiansäästölamput, ja sitten kauhean hätäpäissä väännetty ratkaisu siinä, kun hehkulampuista luovutaan halogeenilamput, niin tämä energian käyttömäärän putoaminen, niin kuin se mikä on tämä nykyinen teho, niin se on ihan aika huikea. 6 wattia kontra 40 wattia. 85%. Mutta tämä on vain yksi pieni osa siitä, eli se suora vertailu, 1:1. Siellä on muita sellaisia asioita sitten, mitkä hyödyttää, sanotaan käytössä, esimerkiksi tämä heti syttyminen, se on teollisuudessa muun muassa tärkeä asia. Eli jos siellä on käytetty tätä nykyisin purkauslampuja, sinne siirrytään LED-tekniikkaan, me voidaan ohjata sitä huomattavan paljon helpommin. Ja tämä heti tapahtuva syttyminen on LEDin etu. Sitten tietysti tämä oli tämä virtaviivainen ulkonäkö, mutta sanotaan, että ammattimiehet ehkä ihailee näitä lamppuja. Mutta sitten tässä on muutamia sellaisia asioita vielä, mitkä on LEDien kanssa, että aina kun LEDien kanssa pelataan, kannattaa muistaa. 1. Tämä tuotteiden laatu. Eli sitä kannattaa niin kuin hyvin tarkkaan seurata. 1. Että ne on hyväksyttäjä, esimerkiksi CE-merkittäjä. Siellä on hyväksynnät kunnossa. Ja esimerkiksi Tukkaisen sivulta voi käydä katsomassa. Siellä on aika iso lista erilaisia LED-tuotteita, jotka on sillä tavalla, että ne on vedetty pois markkinoilta. Sitten tämä, mikä on tärkeä.
lämpötila. Ledit ei vielä tällä hetkellä ole sellaisia, että ne soveltuu kaikista korkeimpiin lämpötiloihin. Maksimit pyörii siellä noin plus 450. Ja siitä kun mennään yli, niin se alkaa radikaalisti vaikuttaa elinikään. Olet sen näköinen, että haluaisit kysyä jotain. Ei vaan se huokaisi vaan. No niin. Mutta siinä mulla tullaan taas sitten siihen päivittäisen käyttöjaksoon, että jos me käytetään niitä puoli tuntia viikossa, niin sillä ei ole käytännön merkitystä. Ja sitten on sellaisia asioita, että puhunnetaan himmennettävistä, mutta aina pitää tarkistaa kotikäytössä varsinkin tiettyjä asioita. Ja sitten ulkokäytössä, niin kun on totuttu siihen, että meillä on valaisinhan laitetaan lamppu, niin nyt pitää muistaa, että me laitetaan valaisimeen sähkölaite. Eli se on sähkölaite, jossa ledit tuottaa valoa, eli me ei voida varsinaisesti puhua samanlaista lampusta kuin hehkulampu. Niin siinä on tarkistettava aina se valaisimen kosteussuojaus. Mutta sitten katsotaan muutamia näitä, mitkä on johtaneet tähän tilanteeseen. Eli siellä alun perin toi hehkulampujen kieltäminen, joka teki sen, eli käytännössä viimeistikin hehkulamput alkaa olla pikkuhiljaa poistunut noin tämän vuoden alkupuolella tapahtuneita asioita. Sitten on tämä elohopealampujen poistuminen, joka on nyt ihan näiden päivien asia. Ja sitten seuraava vaihe, mikä olisi tulossa, niin on esimerkiksi tämä niin sanotut halogeenilamput, jotka korvasi hehkulamput, niin niiden mahdollinen häviäminen tässä 2016. Alkuun epäiltiin, että markkinat ei ole valmiita siihen, mutta se vauhti, millä jatkuvasti kiihtyy retrofittien myynti, niin se tarkoittaa sitä, että se on ihan olemassa oleva asia ja odotettavissa. Sitten tiettyjä vaatimuksia muille valolähteille kiristyy, mutta ne ei tässä kohdassa ole niin tärkeitä. Mutta sitten päästään sinne, mikä on niin kuin sellaista numeroja mukava tietoa katsoa. Eli tässä on nyt suoraan Motivan sivuilta kaapattu, toivon mukaan kaikilla oli käyttöoikeudet siihen, niin tietoa siitä, että millä tavalla on kotitalouksien energiakulutus kehittynyt 1993-2011. Ja tähän asiaan liittyen tärkeimpiä tietysti on tämä sisä- ja ulkovalaistuksen osuus. Ja jos katsotaan sitä, että siellä on tapahtunut applikaatioiden myötä kohoamista 2006 asti, jonka jälkeen on yli 40% melkein 50% siitä energiankulutuksesta hävinnyt 2006-2011. Tämä on huikean iso määrä. Ja tämä ei johdu siitä, että ihmisillä on rahat loppu eikä voida polttaa valoja, koska tämä on 2011. Eli se on kuitenkin vähän pidempi aika kuin pelkästään 2008, jolloin kaikille kävi niin. Mutta se, että jos verrataan sitä, että ollaan tällä hetkellä energian kulutuksen valaistuksen osalta alle sen, mitä on 93. Ja tällä hetkellä, jos katsotaan sitä applikaatioiden määrää, mikä esimerkiksi kotitalouksissa on, niin tämä on todella huikea saavutus. Tämmöisiä harvemmin kukaan kehuu, että hei suomalaiset, me ollaan tehty aika paljon isoja asioita. Ja se mikä on tässä kaikista hauskin, niin tässä itse asiassa ei juurikaan vaikuta vielä ledituotteet. Että niiden vaikutus on tulossa vasta seuraavan kerran, kun tätä tehdään ja ruvetaan mittaamaan, niin siellä tulee vielä vähintään semmoinen 30-40% pudotus tuohon kulutukseen. Nyt jos tätä ajatellaan maailmanlaajuisesti, että koko maailmassa pystyttäisiin pudottamaan valaistuksessa tämän verran energian kulutusta, niin tämä olisi todennäköisesti sellainen, että kenenkään ei tarvitse sen jälkeen miettiä sitä, että CO2-kauppaa tai mitään muutakaan. Tosin, jos me tarkastellaan tätä, niin tämä on lähinnä sivistyneissä maailmassa, jossa on, tai voidaanko sanoa sivistynyt, vai onko se rasistista, niin niissä maissa, joissa on rahaa, jossa käytetään valaistukseen, on erilaisia spotteja, ledinauhoja, kaikenlaista muusta säädettävää, ohjattavaa valaistusta, huikeat määrät, niin niihin maihin liittyy tämä. Et meillä on sitten olemassa kehitysmaita, joissa todellakaan ei ole juurikaan valaistusta, mutta esimerkiksi näihin maihin niin ledillä on se hyöty, että me voidaan hyvin paljon pienemmällä määrällä esimerkiksi aurinkopaneeleita, niin saada valaistuksi kylä, vaikka jossakin Andeilla.
Me tarvitaan paljon pienemmät paketit siihen, koska me voidaan toimia siellä jossain 2 wattin ledeillä, joilla saadaan aivan riittävä valaistus yö- ja ilta-aikaan toimittavaksi. Sen sijaan, että siellä tarvitsisi polttaa 30-40 wattin lamppuja. Tämä koko tilasto on todellakin, niin se löytyy Motivan sivulta. Ja siellä on ihan mielenkiintoista luettavaa. Muun muassa se, että kun puhutaan siitä, että kun siirrytään energiasäästävään valaistukseen, niin sähkölämmityksen määrä nousee, koska nyt on aina hehkulamput lämmittänyt sen kämpän. Ja nyt kun sitten tulee näitä, niin sähkölämmitystä tarvitaan enemmän, mutta se ei pidä paikkaansa. Itse asiassa senkin määrä on pienentynyt. Kotitalouksien määrä kasvanut, energiakulutus pienentynyt. Eli tosissaan silloin, jos me katsotaan pitää ihan valonlähteiden alta tai valaisimen alta, niin sellaista paikkaa ei enää ole olemassa, jossa ei voida käyttää lediä vaihtoehtoisena valonlähteen. Ja se, että jos tätä käytetään niin kuin muiden valonlähteiden sijasta, niin ensinnäkin loistolampuihin verrattuna yksi, meillä ei ole ongelmajätettä, ei ole elohopeaa. Pienoisloistolampuihin verrattuna siellä on muitakin kemikaaleja, jotka on vaarallisia. Ja sitten esimerkiksi se, että nämä lamput, jos putoaa lattialle, niin me voidaan viedä se pois. Mutta jos meillä on olemassa elohopeaa sisältäviä lampuja, niin tässä on aina olemassa tiettyjä riskejä. Että valmistajat antaa siihen erilaisia ohjeita. Mutta sitten se tärkeä asia on, että tämä, että 5% on se, mikä meillä syntyy valmistuksesta, niitä kustannuksia siihen, että tehdään me mitä tahansa lamppua. Ja 95% siitä lampun kustannuksesta syntyy sen elinkaaren aikana. Eli nyt esimerkiksi LED-chippi on vaikeampi valmistaa, LED-valaisin, valonlähde on paljon vaikeampi valmistaa, valaisin on paljon vaikeampi valmistaa. Mutta jos me tarkastellaan niitä, otan ensiksi ton, niin tarkastellaan niitä kokonaisuutena esimerkiksi verrattuna sitä, että koko käyttöaikana, että jos meillä vaikka on olemassa LED-lamppu ja sitten on energiansäästölampu, halogeenit ja sitten hehkulamput, niin jos me katsotaan sitä primäärienergiaa kokonaisuudessaan sen yhden LEDin lampun elinaikana verrattuna kaikkiin muihin, niin tilanne on se, että me ollaan vain hyvin, hyvin pieni osa. Eli jos ajatellaan tätä, että tämä on semmoinen noin 1/5 siitä, mitä esimerkiksi hehkulampulla syntyy kokonaisuudessaan primäärikustannuksia. 5 minuuttia. Hyvä. Eli nuo energiansäästölamput on aika lähellä, mitä on tuossa LED-lamppu. Et silloin, kun me puhutaan nimenomaan sitä koko käyttöjen aikana tapahtuvasta energiankulutuksesta. No mistä tämä syntyy sitten? Tämä syntyy siitä, että kun me ajatellaan sitä, että meillä on se 1000 tunnin käyttöikä, ja sitä verrataan 25 000 tuntiin. Niin ajatuksena, jos ei osta aina säkillistä näitä kerrallaan, mikä tietysti voi tapahtua, että ostaa kerrallaan sen 25 kappaletta, mutta periaatteessa meidän täytyy joka kerta hankkia erikseen jokainen näistä lampuista. Toisia 25 kertaa, toisia 1 kerran. Meidän täytyy asentaa se, meidän täytyy kuljettaa, meidän täytyy hävittää, meidän täytyy tehdä monenlaisia asioita ennen kuin se homma on selvä. Verrattuna siihen, mitä esimerkiksi LED-lampulla tehdään. Jees. Nyt on varmaan 3 minuuttia aikana, ei tule kovin paikeita kysymyksiä. Niin voin tässä kohdassa sanoa sen, että kiitos omalta osaltani. Onko jotain sellaista, mitä haluatte kysyä? Onko jollain kysyttävää? Tehdään niin, että laitan ne kysymyksetkin tähän mikrofoniin, niin myös tuolla kuullaan sitten tuolla etänä. Tämä oli semmoinen hyvin pintapuolinen raaposu, että olisi vähän syvemmällekin voinut mennä, mutta siihen olisi tarvinnut 2 päivää. Hyvä. Ei mitään, kiitoksia. Omasta osaltani hyvää seminaaria, niin minä jatkan matkaani. Kiitos, Timo.